Terve ja tervetuloa Samulin uudelle videolle. 200 metrin päästä Navigaattori siellä huuteluu ohjeita, justi ajan Tallinnassa laivasta ulos ja matka kohti Riikaa. Loiva vasen. Ja siellä olisi tänään autoa Dynossa ja sen sellaista touhua, niin sen takia vähän aikaisessa liikenteessä. Kuvataan tässä päivän mittaan vähän Dynossa käyntejä ja muuta, niin jos saataisiin jotain mielenkiintoista materiaalia. No joo, se oltais tien päällä Tallinnasta Riikaa kohti ja olisiko tyyliin tunti 100 kilometriä ajeltu ja mulla on kaverina täällä Rintamäen Jani, se on lapsuuden, nuoruuden kavereita ja Janilla oli mahdollisuus lähteä mukaan, ei tarvitse yksin matkustaa. Jani. Terve. Riika Pikernieki, et ollut vissiin käynyt ikään. En oo käynyt koskaan, mutta on ollut ainakin kovasti mielessä aina lähteä ja siitä asti kun Peltola siellä 123 Mersulla on päästänyt, niin on jäänyt hyvin mieleen, että on mielenkiintoinen lähteä oikein paikan päältä katsoa. Ja kuulemma ainakin se on paikan päällä ihan paljon hurjemman näköistä mitä videolta. Joo, se on hurja se entry, kun menee sinne line-up-viivalle, mistä se lähtö on, niin kun se menee niinku vähän mäennypyn taakse sinne ja taittaa vähän niinku, siinä on ehkä lievää alamäkeä tai semmoista heittoa alaspäin ja on hurjan näköinen paikka se ja niin poispäin. Ihan mielenkiintoista mennä ja keli näyttäisi olevan nyt puolella, mitä ainakin katsottiin, niin eikö se ollut aurinkoista perjantai-lauantai ainakin tällä tietoa? Joo, tällä tietoa ainakin näyttäisi, että se keli sitä parani, ettei ole näitä sadekuuroja enää. Joo. Toivottavasti pysyy tuollaisena. Kyllä. Ja keli kuivana. Joo. Me oltu aika pikkupoikia, kun me on rallissa käyty. Isäs meitä vei niin. Joo, kyllä me on varmaan ala-asteiästä ja sitten yläasteiästä varmaan oltu sitten vielä enemmän, että on sprinttiä ja rallycrossia käyty kattoo. Joo, mä Marteliuksen videolla sanoinkin, että kun oli lapsuudessa kaverilla isä, joka vei meitä ralleihin ja muualle ja kyllähän Jorma monet kerrat mun kanssa autoakin korjasi teidän pihassa ja kaikenlaista tehtiin ja ruuvattiin ja värkättiin, että Jormalta sai aina apua ja teknistä tukea. Joo, isä on ollut aina kova ruuvaamaan autoja. Joo, ja P-askonoita teillä on ollut niin kauan kuin mä muistan. No joo, ja itselläkin semmonen vieläkin löytyy tallista. Ja isällä on ollut Meksiko eskorttia, ykköskoppanen ja välikoppa eskorttia ja sitten tuli P-askona kuvioon. Joo, vanhoja legendaarisia automallia ja versioita ja muita. Joo, meillä on tänään, mikähän se paikka, joku HCR Dyno, niin on siellä puukattuna ja on vähän säätötouhua ja hommaa siellä mutta hyvin pitkälti tämä ja huominen päivä on kumminkin semmoista aika vapaata. Saadaan vähän ajella ja kahtella ja käydä kahtoo. Se on se mun kaveri toi Maris pitää sitä, onko se Drift Dark Niko, sen niminen paikka ja vähän samaa tyylinen paja kuin mulla, tekevät kilpa-autohommia aika paljonkin kaikenlaista. Ja siellä mennään käymään ja sen sellaista. Ihan mukava oloinen reissu ja viikonloppu tulossa. Ja varmasti suomalaisia on älyttömästi siellä. Joo, niitä varmasti on. Veteli UAllakin oli oliko se vajaa 50 henkeä pussi kerätty täyteen.
Joo, täys linja-auto. Se on sellaista. Ei mitään. Vaillaan lisää. On hyvä rajutti se. Tuossa oli äsken varmaan 2 räseniä siellä. Meni pahin Ja jos se kohta. tämmöstä tekee viikonlopuksi radalle, niin Joo, saa ottaa veneen. Jani, mikä fiilis? Ihan hyvä. Joo. Ihan hyvä. Mahtavat lukemat tuli ja parannus tuohon. Joo, oli melkoinen ero. Oli. Marko, what is the feeling? Seems good. Yeah. Very fine. Yeah, Excelente. Excellent. yeah. I like really this dyno. This is really good dyno. Okay. It's difficult to get it better. Like quite sad that I have the feeling this is better than my hub dynos. but anyways, it's really good roll dyno. We made it small changes and getting good result, and I'm really hoping it's like now perfect for you and so Let's see. Yeah. End of this week. good Yeah, luck for rest of the season, and Thank you. I'm waiting pictures with the vocals, you know, Yeah. on podium places and I do my best. yeah. Okay, so let's take it off and then we are ready, and we was booking dyno on 1 o'clock and it's 1:03 now. Yeah. Yeah, All good. yeah, and everything ready on Yes. time. Yeah. Okay. Yeah. Ahveniston moottoriradalta morjens. Nyt taas korvat hörölle. 22-23. elokuuta ajetaan Drifting SM-sarjan Pro 2-finaalit Ahveniston stadionilla. Suomen kovimmat nousevat kuljettajat mittelevät paremmuudesta stadionin uudessa Drifting-pyhätössä. Tule kokemaan tunnelma paikan päälle koko perheen kanssa. Liput nyt myynnissä lippu.fi. Käy nappaamassa omasi. Nähdään Ahvenistolla. Ja hoks vielä. Perjantaina illalla kello 21 stadionin harjulta lähtee kaupungin komeen ilotulitus. Tästä vastaa byrokratia.
Mikä fiilis? Huono. Oli vähän vastoinkäymisiä ja meni johonkin tukivarsin jumpaks melkein kaikki reenit ja muuta, mutta nyt pitäisi olla kaikki ok. Toivotaan. Ainakin nyt vaikuttaa. Niin kuin löytyi selkeä vika. No löytyi joo, mutta silti vähän tietysti on tuottamus kateessa. Ei yhtään liidiä alla. Pannaanko lisää voimaa? Mä ajan yhden veron, niin mä sanon sitten, jos tarvitaan. Mut kaikki on pelannut muuten ihan mukavasti. Niin. No on, kun ei oo ajettu. Ei Moottori toimi. No ajoithan se nyt eilen pari vetoa ajat. No yhden. Niin. Ja pari entryä asti. Joo. No se on tällaista välillä. Kyllä tästä. Sä oot iso poika ja kokenut paljon, niin sä katot Niin, no vaikkaa tän vanhalla taijalla. Tää on onneksi helppo rata. Niin. Niin sulle. Niin, muille vaikee. Joo. Se on niinku mun etu. Niin. Niin mitä seurataan ja katsotaan vähän tiedonkeruuta, kun sä tuut tuolta. Joo. Teemu, mikä fiilis? No hei mitään. Lajittelut, eka veto. Tosi mukava lähteä ajaa, että toki joo, treeneissä nyt ei mitään ihan. Oli hyviä vetoja, mutta oli myöskin huonoja vetoja, että vähän setup-hakua, mutta tosi kiva lähteä. Joo. Ei mitään, tsemppiä. Kiitos. So, what is the feeling before first qualification run? Good feeling. Yeah. Tulihan sieltä englantia. Miten Matti menee? Onko se osunut treenit ja... Joo, 2 päivää melkein käytiin vähän kattelemaan ja viimeisessä reenissä rupesi osumaan. Sitten ruvettiin niin, ajamaan. Se menee. Se on ihan sopiva aikataulu. Joo. Joo. Ei mitään tsemppiä Kiitos. Moro. Päivää. Mikä fiilis? Erittäin hyvä. Top 16. Niin. Sitten mennään jatkoon siitä. Se on muuten tässä kisassa jo melkoinen saavutus. On No kyllä, aika moni kova on tippunut. Kyllä. Finaalissa nähdään. Kuka sä oot? Mä oon paikallinen Puuppolan Mikkihiiri. Okei. Onko siellä Puuppolassa muita sellaisia rallisuuruuksia ja muita? Ei siellä oo. Ainoastaan yksi vaan. Joo. Yksi seriffi. Joo. Jäskättääkö lähteä? Ei jännitä lähteä. Miten huoltomiehiä? Jännittääkö teitä? Ei yhtään. Tiilikka. Kyllä mä jännittää aina Jarkon puolesta. Niin repaan polvi jännittää, että pysyykö se ehjänä, kun se on nahkahtunut. Jaa.
Okei. Se ei tässä jännittää. Hyvä lähtee. Se eilen jännitti se kaavio meininki, niinku lajittelu. Joo. Mut nyt on niinku hyvä pöhinä kyllä päälle. Ja äskenkin sai vetää tosi rennosti liinit tossa ekaa. On kyllä hyvä fiilis lähtee nyt ajeleen. Et ei oo mitään ylimääräisiä paineita ja ollaan jo aika pitkällä ja tässä mennään vielä eteenpäin. Joo. Aamulla tajuttiin lisää tehoa, hyppyytettiin Joo. vähän nokkahihinaa takaisin oikeaan suuntaan. Joo, just näin. Ja silloin yleensä kun on vähän näitä vastoinkäymisiä ja kaikkea sellaisia, niin ne usein jää ne ylimääräiset paineet vähän niihin remontteihin. Joo, ja sitten niinku, siinä tietysti aamulla oli mukava nähdä se, että just niinku mekaanikot ja porukka on aika hyvää ja tehokasta ja siinä niinku, Joo. että sehän kävi niinku, eihän se ollut mikään ongelma se, Ei. mitä siinä tehtiin, Joo, sehän meni hyvin. Me ollaan ihan täysiä idiootteja, kun me sitä nokkahinaa itse tajuttu. Turhaa meitä. Niin, mutta se on hyvä, että se myöntää. Entä se siitä ollut kyse, se on yhteistyötä eikä yksilön toimintaa. Joo. No joo, tsemppiä seuraavaan vetoon. Katsotaan miten menee. No joo, mä pääsen jututtaan tänne yhtä jopa minun idoliani nuoruudesta ja paljon viisaita juttuja opettanut. Tom Lindell. Terve! Miltä tuntuu kun poika ajaa ja sä oot täällä huollossa ja Jumalauta, että jännittää. onko paljon jännempää kuin se, että on itse ratissa? Pystyis heti vetää tuosta ilman jännittämättä, mutta tää on aivan käsittämätöntä. Mun mielestä oli aika komea veto. Oli hyvä veto, meillä on ollut erittäin suuria haasteita tuolla treeneissä, on mennyt vetaria ja on mennyt kaikkia. Ja ei oikein entry onnistunut millään, niin oli hyvä veto tuo. Oli joo. Mä kävin ottaa katolta videon ja sisältä videon, niin, Hyvä. niin saadaan herkutella myöhemmin. Mut siis joo, tähän paikkaan, tähän hetkeen ja ensimmäinen taitaa olla ulkomaankisa Tässä paljon nuorelle opettajia. miehelle. Niin. Joo, ei mitään. Kiitos Tomi ja tsemppiä loppupäivää. Tsemppiä. Kiitos. Ahti. Joo. Power to Drift Team Ahti. Joo. Sä oot lähestulkoon sellainen legendaarinen tyyppi. Kauan sä oot pyörinyt Juhan touhuissa mukana? Arvelisin 10 vuotta. Joo. Mä suht siitä ekaa kertaa olisin ollut joku 2012 vuonna, Joo. kun tavattiin Joo. sitten lähteen Joo. Baltiassa. Jossain vaiheessa kun Juha siirtyi Eurooppaan, niin kyllä siinä on aina niin kuin oltu mukana. Joo. Jos vähänkin mahdollista ja paikkana. Joo, ja mun mielestä sä oot ollut ehkä yksi niinku vakituisin kalusto porukassa tai henkilö siinä, että sä oot ollut tosi paljon tässä tiimissä mukana ja vuosia ja niin poispäin. Että... On kyllä siinä jonkun verran oltu. Joo. Mistä se lähti? Lähti pikkujutusta lähti näin, että kun pojat olivat Tartossa olivat kisoissa, Joo. niin oli sitten tämä Juhalla oli semmonen kaveri mukana kuin Hakoniemi. Joo. Niin, ja mä jälleen niin tunsin Hakoniemen ja sitten Joo. Joni soitti mulle, että tuu katsomaan niin näin. Mä en ollut edes kuullut, että mitä se drifting on. Aa. Se oli silloin mun eka kerta ja sitten oliko sitten heti jonkun ajan päästä oli kisat Riikassa, mä sitten jo tulin Riikaan ja sitten joo. Jussi yhden kerran sanoi, että mä vähän niinku itse niinku sä itseä siihen niinku porukkaan. Joo, kyllä. että se oli mukava porukka olla. On. Sä oot semmonen positiivinen ja mukava mies aina. No, Ainakin täällä. niin ainakin täällä. Joo. Ainakin Joo, mutta joo, mä halusin ihan muutaman sanan sun kanssa vaihtaa, koska niin kauan kuin muistan, niin sä oot pyörinyt tässä Joo. porukassa ja hienoa, että sä oot mukana. Okei. Kiitos. Kiitos sullekin. Okay, I'm here with Mr. Jack Shanahan. Hello. Like Finnish Chaska. Chaska. It's like same thing like my name is Samuli.
you're on Samuel or Yeah. But anyways, you are on grade 8 now, and what is the feeling about today's competition and all? What you are feeling right now? Quite kind of stressed a small bit about the tyres, because obviously everybody else is very fast. My car is quite fast, but because of the tyre pressures we are using, the car is actually using nearly all of the tyre in the first lap. So it's quite difficult to have enough tyre for the second run. So the top 16, I got very lucky with Orion. I had not enough tyre, but he's fun, so it was quite lucky. So for the next battle we put a small bit more grip, so hopefully we get to the finish line faster and have some more tyre also. So that's the plan, and we'll see. Like before, I was talking with like Juha Pöytälaakso, who is my customer also, and he was like complaining that tires are not like lasting 2 runs, and still he was like needing more grip. I know. I'm also the same, and the issue is that because like this year for some reason the tires are not lasting as long, and last year I was running maybe 6-7 miles an hour wheel speed longer, and now I've even got shorter wheel speed, but the car feels like it's going much faster. So I'm a little bit confused because I've been coming here for a long time, but this time the track feels a little bit different for sure. Is it like what is happening right now, like lot of grasses and lot of like different winners? Is it like because of competition level is rising up all the time? Yeah, I think, to be honest, just some drivers are a little bit bigger balls than the other drivers, and they can put lots of grip, but then as you can see with some of the crashes, it's quite dangerous because it's getting to the point, I think, where the cars are maybe too fast. But, my thoughts are like same, and I'm even thinking about like serious tire. Everybody's using same tire. And they're very, very grippy and very, very good. So, but I think I would prefer if the tire grip was less, it'd be more enjoyable. So maybe in the future. So. Good luck for the grade 8. Thank you very much. And let's chat later. Good man. And hopefully on the podium. Let's do that. Cheers, man. Thank you. Bye bye. Onko sulla mulle jotain siitä? Ei, nyt on takki on tyhjä. Onko J100 maailman paras moottori? Aika hyvä moottori se on, joo. Hienosti se laulaa. Ei sitä niinku mikään pääse. Voima riitti tänään kumminkin. Pikkusen oli rajoilla ja pantiin napsu lisää. Niin. Mistähän sitä voi koko ajan panna napsun lisää? En mä tiedä, kun tuntuu, että joka kisassa on muka laitettu tahdon 100 heppaa lisää. Joo, meillä on 1500. Niin. Mutta joo, jaksaa mennä. Oli aika paljon romurallia tänään. Joo, oli kyllä. Noilla pojilla tuolla radalla. Ei meillä, mutta muilla. Ei meillä, ei ollut romurallia. Kyllä siellä paljon tuli vahinkoa. Kuinkaan pahoin se kiiveriauto meni? Ei näyttänyt pahalta. Mä ajoin sitä pari kertaa ohi ja kävin vähän kahtelemassa. Niin ei mun mielestä se näytti enemmänkin justiin varmaan jotain putkikeulaa ja muuta, niin vähän voi olla tosi yhteydessä. Lujaa se pyöri kyllä. Joo. Siinä on toki ne renkaat. Niin. Mennäänkö Saksaan? Kyllä, varmaan seuraavaksi sitten. Otatko mut mukaan? No, se on vielä vähän auki tässä. Katsotaan, onko sinne jos ei ketään muuta saa. Ei ketään nyt. Sieltä voisi kyllä velipoika lähteä vaikka ennen. Vähän ennen, että saadaan joku muu ees. Joo, katsotaan. Eikä meillä nyt joku sikaosastopaikka sulle löydy vähintään.
Mutta taas mukavaa, sä oot hyvällä mielellä kumminkin kaikista huolimatta. Joo. Vai se menikö siinä niinku hetki toipua tästä? Ei itse asiassa. Joo. Kyllä se tietysti hieno. Susta on kuoriutunut oikein tuonne isä aurinkoinen. No en mä nyt siihen lähtis kyllä. No joo, kuvaillaan lisää. Harmittaahan se nyt totta kai, mutta joo. Ei se nyt auta tässä harmitella. Ja kumminkin oli ihan ok vedot. Niin. Ja sitten kun jamppa. Niin jos... kun miettii miten reenit meni. Niin. Joo, paljon kaikkea turhaa ja joutavaa, mutta eihän sille aina mitään voi. Ei voi. Niin. Saksassa paremmin. Joo, Saksassa pyttyjä vaan. Niin. Kyllä, no niin, kuvataan lisää Saksan reissulla. Kyllä. Lopetanko mä tän nyt? Lopeta tää video tää. Hyvä, kiitos hei. Riikan kisat alkaa olemaan nyt ajettu. Siellä on vielä finaali ja pronssifinaali ajamatta ja menossa. Ja katsotaan, jos mä löydän kisan jälkeen Jackin vielä, niin mä käyn jututtaa sitä. Jack meni pronssifinaaliin ja sen sellaista. Mutta oli kova viikonloppu, romua tuli paljon. Kaikenlaista muutakin draamaa oli ja kuulin, että tuomaristokin siellä oli kehuttu hyväksi, mikä nyt tavallaan kuuluu tähän lajiin vähän niin kuin, mutta joo, hieno tapahtuma, valtavasti ihmisiä. Keli oli aivan viimeisen päälle siihen nähden, kun näytti aluksi, että tulee vettä niin kuin 3 päivää. Että... ja niin poispäin. Finaali on käynnissä ja katsomot on täynnä ja on hurjaa hommaa. Toivottavasti tästä videosta tulee semmonen, mistä te tykkäätte ja tätä on mukava kahtoa. Ja seuraava video voi olla, että kuvataan vasta Saksasta, jos ei tässä keksitä välillä jotain mukavaa. Kiitos kun katsotte videoita. Muistakaa painaa sieltä sitä seuraa nappia. Ja palataan taas. Heido!